You're so cool, camera. You're so cool, camera. You're so cool, camera. No niin, nyt olemme siis tänä iltana saavuttaneet kamerakesä. 2021 vasta se oli kevät, mutta tämä on nyt venynyt kesään asti, mutta siis pointti on se, että olemme katsoneet kaikki 12 Gamera-elokuvaa tästä. Ja tänään meillä on suuri grande finale juhlalähetys ja sen kunniaksi avataan tästä oikein kuohuvaa pullollinen. Käydään nautiskelemaan nytten, kun oli niin hieno ilta tänään meillä oikein, kyllä. Päästiin maistamaan parhaista parhaita ja nautiskelemaan sitä, miksi elokuvia ylipäätään on alkanut ikinä katsoa. Niin, joo, kyllä. Tämä juuri se. Kaksi priima esimerkkiä siitä. Joo. No niin, jätkät. Hyvä suoritus. Uhuhu. Ja myös sinne katsomaan. Hyvä kyllä, suoritus. Jos joku on pysynyt perässä tässä, niin hei, niin. Hyvä suoritus. Jos joku on katsonut nämä kaikki kamerakesän jaksot, niin joo. Respect. Kyllä. Mutta hei, itse asiaan. Tänään me katsottiin tosiaan kaksi viimeistä elokuvaa. Joo. Ja toinen niistä oli Gamera 3. Ja kyllä. Se alaotsikko oli toi Revenge of Iris. Revenge of Iris. Iris. Iriksen kosto. Joo, eli tää on siis Gamera 3. Eli tää on siis jatkoa näille Gamera 1-2 niin kuin Heisei trilogian Gamera-elokuville. Tässä on siis sama ohjaaja, joka oli siis toi kuka se nyt on? Shusuke Kaneko. Joo, Shusuke Kaneko, whoever that is, oli sitten. Ja tässä oli samoja pääosan näyttelyitä. Se oli se yksi tää, se oli toi Ayaki Fujinami, joka esitti Asaki Kusagania. Niin tästä samasta lehtisestä lueskelin tossa, kun valmistauduin tähän sitten. Niin se me missattiin edellisessä jaksossa, missä sanoi tämä, että tämä on Steven Seagalin tytär, tämä naisnäyttelijä sitten. I'll be goddammit. Joo. Aika moista. Mutta joo, Gamera 3 kertoo siitä, kun toi se joku tyttö, mikä se autoo kostoa Gameralle, koska alussa näemme tapahtumia edellisistä Gamera 1 ja 2 sitten, että kun Gamera on sitten suojellessaan planeettaa näiltä monsterilta, siellä se Ligue, ei kun toi Legion oli 2 ja sitten Gyaoksia. Gyaos oli 1, niin se on sitten tässä prosessissa aiheuttanut tämän, mä en muista mikä sen muijan nimi on, mutta perheen kuolema. Ja sitten se löytää tämmöisen jonkun munan sitten, mistä kuoriutuu sitten tämä Iris, tai se muija sanoo, että sinä olet Iris. Mun mielestä se oli niinku pikkunen niitä Gyaos-hirviä, mutta sitten se jotenkin oli morfautu. Niin se morfautu sen, niin se yhdistyi sen tytön kanssa. Niin se vähän muuttuu vähän niinku inhimilliseen. Eli tässä on niinku semmoinen mielenkiintoinen aspekti tässä, että tämä monsteri niinku, assimiloi. Nämä niin yhdistyy tämä tosiaan, ihmisnainen ja sitten tämä monsteri, mutta sen lisäksi, että se olisi ollut tämmöinen erinäköinen tämä Iris niin, ja paljon voimakkaampi, niin mun mielestä tästä ei oikein tehty mitään muuta isoa numeroa tässä. Että, vaikka olisi voinut ehkä olla, siis mun mielestä ihan mielenkiintoinen asetelma se, että niin kuin olisi puoliksi hirviö, puoliksi ihminen, mutta ei sitä mun mielestä niin kuin otettu ei mitään. Ei otettu mitenkään. No. Mutta siis vähän just sama juttu kuin jossain Alien Resurrectionissa, että nyt siinä oli vähän sitten tätä ihmisen DNAta oli tässä niin kuin öttömönkiäisessä ilmeisesti jollain tapaa. Ja sehän oli siis ihan julmetun kokoinen, semmoinen pilvenpiirtäjän kokoinen monsteri. Ja Gamerakin oli jotenkin tosi iso. Ja siis semmoisia niin kuin äärimmäisen eeppisen massiivisia tuhokohtauksia nähtiin kyllä sit tosi paljon, missä sitten niin kuin oikein vielä jopa vähän niin kuin mässäiltiinkin sillä, että miten paljon porukkaa siinä kuoli. Ja joo, tämä oli siitä ainutlaatuinen, että tässä oikeasti näytettiin, että ihmisiä kuoli. Ja sanottiin, että siis niin kuin Kamerakin, niin kun se yritti tappaa niitä siinä alussa niitä gyaoksia, niitä semmoisia pikkusia lentäviä taas, niin se tuhosi niin kuin kaupungin osa, jossa sanottiin 15 000 ihmistä kuoli niin kuin Gameran tekemistä. Joo, niitä äijä tippui niin sanotusti kuin raatteen tiellä tässä kyllä. Ja tämä oli vissiin siinä mielessä ehkä synkin näistä. Ja se mikä tässä, niin kun katsottiin tätä, niin ehkä tuntui vähän niin kuin siis kun niinku, tässä tuntuu, että tässä on liikaa kaikkia aineksia. Okei, tässä on ensinnäkin tämä morfautuva ihminen ja Iris monsteri morfautuu yhteen. Se on niinku yksi siinä. Sitten tässä on se yksi äijä, mikä oli niissä edellisissä osissa. Kukaan meistä ei enää muistanut kyllä tätä hahmoa. Mutta se oli edellisessä osissa se joku tyyppi. Ja sitten siitä oli tullut
Niin, ja sitä oli tullut alkoholisti. Ihan turha hahmo, leikataan pois. Ja sitten oli tässä vielä sekin, että okei, jotenkin selitettiin, että nämä gyaukset syö maan energiaa, niin kuin Gaian energiaa, jotain, se oli se manaa tai jotain tämmöistä. Niin kuin tähän tämmöinen kummallinen spirituaalinen niin ja sitten siinä oli vielä sitä semmoista niin kuin jotain heimo, japanilaista kulttuuria, jotain muinaisia heimojuttuja, niin, niin, niin se oli, niin, meni ihan yli. Joo, ja sitten se oli, mä en tiedä, että oliko se tämän tytön perhe siis, joka sitten niin kuin yhdistyi siihen hirviöön, vai mikä viton perhe se oli, mutta ne vartioi siellä jotain sitä semmoista niin kuin temppeliä tai jotain luolaa tai jotain, mutta siis leffan pituushan oli, mitä se oli, joku 108 minuuttia. Miten? Siis, aika paljon. Niin kuin, lähemmäs 2 tuntia kuin 1.5 tuntia, se on kyllä niin kuin, siis oli mikä tahansa monsterileffa, niin ihan liian pitkä. Joo. Ja just se, että tässä oli niin paljon tämmöisiä niin kuin sivujuonia, mitkä ei oikein edes johtanut mihinkään. Ja sitten tässä niin kuin, ei kuitenkaan sitten pystytty keskittymään oikein siihen, että kun siinä oli kuitenkin niin kuin tosi massiivista sitä tuho, sit kun sitä oli, mutta kyllä se oli vähän niin kuin, siinä oli tosi pitkiä pätkiä semmoisia, niin kuin, että vaan niin kuin ihmeteltiin jotain taas. Visuaalisesti ei... niin kuin, välillä oli tosi upeita juttuja. Mutta sitten tässä oli välillä innostuttu vähän 3D:stä mun mielestä liikaa, että siinä oli niinku, vähän tuli semmoinen Power Rangers-fiilistä ehkä, niinku, kun sillä isolla monsterilla niin siinä oli semmoisia isoja niinku, lonkeroita ja ne ei näyttänyt sitten, ne liikkui taas sillä ihan älyttömällä nopeasti. Ja, et en sillä niistä pitänyt ja sitten jotenkin toi kuvakompositiointi oli myös vähän semmoista niinku leijerimäistä, että lisätään nyt lisää räjäytystä tonne. Ja... Mutta taas toisaalta taas niinku plussapuolella täytyy sanoa, että nämä pienoismallit, niinku nämä kaupungin räjähtelyt, nämä talot ja sitten niinku nämä myös nämä kamerapuvut ja sitten nämä erilaiset irtopäät, mitä on käytetty varmaan niiden pienoismallien yhteydessä, niin siis kyllä ne oli mun mielestä top notch. Ne on tosi, kyllä. Ja siis se, että niinku oli komposoitu niinku, tiedätkö, green screenillä vai blue screenillä, millä oli komposoitukin, siis sinänsä ihan hyviä komposointeja oli siinä kyllä, että niinku näytti luontevasti uppoutuvan tänne kuvaan ja hyvin ohjattu nämä etuala action siinä, että niin jokut lensi ja sillä se kuva tärähti, niin ei mitään mun mielestä vikaa special effect. Mutta niinku sanotaan, että tämä olisi kaivannut ehkä pikkusen semmoista Kill Your Darlings-meininkiä. Niin joku kreatiivi direktori olisi oikeasti sanonut, että tämä kuva, se vaan ei ole tarpeeksi hyvä. Se otetaan pois. Tämä kohtaus kestää ilman sitä. Muutamat kuvat siis, otettu pois. Siis, niin. Myöskin sanoin tuossa jo, että niinku kässärivaiheessa olisi jo pitänyt olla se joku kreatiivi äijä siellä niinku sanomassa, että hei, tässä on nyt 18-20 sivua liikaa. Niin. Noniin, nyt ruvetaan siivoon. Näitä sivujuonteet vittuu. Just näin. Ja sillä ei semmoista niinku ytimeittä, mistä olisi tarvinnut niin paljon, että tämä olisi oikeasti ollut sillä tasolla. Kuitenkin kun siinä edellisellä kerralla, kun pidettiin kamerailta, niin siinä oli niinku just nämä eka ja toka osa tätä trilogiaa. Varsinkin se toka osa oli niinku todella hyviä monsterileffoja. Ja just semmoisia, niinku, miten niinku tämmöinen moderni monsterileffa pitää toteuttaa. Niin tässä oli sitten menty vähän kuitenkin metsään. Oli tämänkin niinku alkupuolisko mun mielestä oli tosi tyylikkäästi. Hienoja kamera-ajoja, kamera liikkui hienoa. Siinä oli semmoista uhkaavaa tunnelmaa, että miten tämä alkaa. Sä sanoit siitä, että nämä ominous-introt on semmoisia, mistä sä tykkäät. Just se, että miten sitä lähetti niinku sitä tarinaa rakentamaan. Se oli tosi hyvä. Tykkäsin. Mutta niin kuin sanottu, niin... Paljon hyviä juttuja. Ja... Niin. Mutta niin kuin siis se just, että mä oon varmaan sanonut taas monta kertaa tämän kamerakevään aikana, että sit lyhentämällä tästä olisi saanut varmasti yhtä hyvän kuin sitä kakkosesta. 20 minuuttia pois, ihan suoraan leikataan niin kuin nämä kaikki jutut, mitkä ei oikein mene mihinkään, mikä on vähän erikoisia. Justiin tämä mana-juttu ja Gaia-juttu. Niin kuin, kun siis tämä on mun mielestä riittävä asia, tämä, että niin kuin tämä on ihminen, joka yhdistyy monsterin kanssa. Se on mun mielestä jo uniikki idea, se kantaa jo yhden elokuvan. Niin jättäkää sitten tämä mana-juttu ja Gaia-juttu seuraavaan kameran eloseen. Varsinkin, kun niitä ei sitten edes viedä niin sanotusti loppuun asti, vaan se, että ne jää sitten semmoisiksi niin irtosivujuonteiksi, mitä ei niin kuin lopulta vaan niin kuin sillä. Ja sitten mua hämmäs vähän se kuitenkin, että tässä edelleen pyöriteltiin mitä gyauksia. Niin, aina se gyauks, kun ei ne olisi mitenkään kiinnostavia. Se ei ole lähellekään se paras. Niin kuin, miksi se palataan joka elokuvassa siihen? Miksi ei tule vaikka sitten olisi keksinyt jonkun ihan uuden monsterin sitten niin kuin kunnolla. Niin, kun oli tehnyt Legion, siis siinä Attack of the Legionissa. Se just oli. Mutta ei mitään, niin siis kuitenkin teknisesti hyvin tehty ja näin mielenkiintoinen kuitenkin. Niin kyllä mä nyt varmaan, mä annan heikon 3 tähteä tälle kyllä.
Joo, mä tiedän sen 3 tähteä, että niille aikaisemmille mä annoin mun muistaakseni 3,5 ja sitten 4 tähteä. Tai se on varmaan se niin heikompi sitten se. Joo, kyllä tää oli se 3. Joo. Mutta tää oli siis niinku kameratrilogian, eli siis tää Heisei, ei kun tää oli Showa-era. Eiku Heisei. Niin Heisei-era oli siis kamera 1, 2 ja 3, niin se oli viimeinen niistä filmeistä. Mutta tänä iltana me katsoimme myös sitten tämän uuden sarjan. Eli siis tää oli niin kuin 7 vuotta myöhemmin tehty tää Gamera The Brave. Ja tää oli niin kuin tarkoitus rebootata taas Gamera-sarja uudelleen. Ja tosiaan niin tässähän nyt sillain on edetty niin kuin edellisen Gamera-leffasta taas vuosikausia eteenpäin. Oliko tässä nyt peräti 9 vuotta sitten välissä ollut niin kuin edellisessä. Ei kun 7. No mut kuitenkin ihan riittävästi. Ja tuotantoyhtiö sitten tässä niin kuin välillä vaihtunut ja kaikki muukin siellä niin kuin taustajoukut vaihtunut. Ja myöskin se idea sitten, että miksi näitä oikein näitä kameroita nyt ollaan lähdetty uudelleen tekemään. Että jos se aikaisempi trilogia oli selkeästi kuitenkin semmoinen niin kuin, varmaan niin kuin tämmöiselle nuorelle aikuisyleisölle suunnattu ja semmoiselle niin kuin aikuisempaan makuun tehty, niin tässä oltiin nyt sitten kyllä käännetty kelkka aivan totaalisesti niin kuin, siis 540 astetta eri suuntaan. Joo, eli nyt päästään heti niin kuin ongelman ytimeen. Kamera on niin kuin selvästi, mun mielestä kaikista kameraelokuvista, on selvästi tehty lapsille tämä elokuva. Niin kuin. Siis siinä mielessä tämä on lapsia pääosissa. Tämä on niin kuin, mun mielestä niin kuin tämmöinen selvästi lasten elokuva. No, no mutta siis ne, kaikki ne, onhan ne Showa-elokuvatkin niin kuin, siis niissä lapsia pääosassa ja ne on niin kuin lapsille tehtyjä elokuvia, mutta tämä on siis tämä on semmoinen moderni, vähän niin kuin jopa niin kuin vakava henkinen lasten draama elokuva. Siis, sitä mä yritän sanoa, että tämä ei ole semmoinen camp henkinen juttu, vaan siis tämä on niin kuin, siis että niin kuin ne on tehty sieltä oikein nämä on niin kuin hauskalla tavalla lasten. Tämä on niin kuin lasten elokuva niin, että niin kuin lapset saa nauraa näille, tämä on niin älytä. Mutta niin kuin tämä oli mun mielestä ihan oikea lasten elokuva. Tässä on, tämä on tarina ennen kaikkea pojasta, joka löytää kilpikonnan ja siitä se on tämmöinen taikakilpikonna. Niin kuin Free Will. Vähän niin kuin Free Willy, mutta tämä onkin kamera ja sitten se pikkuhiljaa kamera kasvaa. Kamera opettelee lentää ja tällainen. Niin voitte kuvitella tätä niin kuin meidän tuhinan määrää kasvaa. Ja siinä seuraa kaikenlaisia hassuja kommelluksia sitten, kun pikkuinen semmoinen, mikä sit kokoinen semmoinen tämmöinen näin, niin kuin tämän kokoinen kilppari sitten opettelee lentelemään siellä lasten kotona ja tietysti sitä täytyy piilotella vähän niin kuin jotain ETtä, että aikuiset ei sitä löydä ja ja niin kuin semmoista, just semmoista, että niin kuin ei vaan, ei. Joo, mutta siis ei tämä nyt tosiaan, siis mä katsoin aikaa tässä, että tässä on niin kuin toinenkin monsteri. Mikä sen nimi ei se oli? Se vaan tuli Zedus. Zedus, se vaan monsteri vaan tulee merestä. Se vaan putkahti jostain. Joo. Siis sitä ei pohjustettu todellakaan millään tavalla. Zedus tulee merestä. Ei puhuttu mistään niin kuin koko aikaisemman elokuvan aikana, eikä sitä oltu niin kuin se ei mistään vanhemmista kameraleffoista edes tuttu sillä tavalla, että niinku yhtäkkiä 45 minuutin kohdalla. Niin. Se vaan tuli. Menikö meiltä jotenkin ohi? Oliko me jossain horroksessa tai tämän niinku turhautumisen syvässä tilassa, että ollaan niinku ohitettu sitten juonenkuljetuksesta jotain tärkeää, mutta siis tässä universumissa se oli kuitenkin tuttu kaikille, koska kaikki tiesi sen nimeltä ja kukaan ei ihmetellyt. No niin, vaan että voi vittu, tuolta tuli nyt tämä Zedus. Ja sitten tuo kamera oli jo kasvanut isoksi. Sitten se meni tappeleen. Ei se niin iso. Ei se niin iso. Ei se niin iso. Se oli semmoinen 3-4 metriä. Näin, niin joo. Siis siinä puhuttiin, että se oli 10 metriä, mutta ei se kyllä ollut. Se oli, niin, se oli sen rekan lavalla siitä. Joo, mutta siis Zedus puolustaa sitten tätä poikaa ja muita ihmisiä tältä. Ei kun siis kamera puolustaa Zedukselta muita ihmisiä tätä poikaa. Ja sitten armeija ottaa sen niin kuin, tiedätkö, vangitsee kameraa ja ne tutkii sitä. Mutta Zedus tulee ja hyökkää sinne beissiin ja kamera vapautuu sieltä ja sit ollaankin loppu taas. Sitten se kasvaa huomattavasti tosi paljon. Ja sitten tässä oli joku se semmonen taas joku ihme tämmönen voimakrystalli kautta timantti tai niinku joku artefakti, mikä sitten tuotti suunnattomat voimat sit lopussa ja joku kilosen kuljetti sinne sitten törkkäs kameran suuhun, jolloin kamera sit sai nää loput supervoimansa ja pelasti päivän. Ja kameran, siis kameran puku on nyt muutettu. Joo. Siis se on todella paljon lapsellisempi. Joo, siis semmoinen hellyyttävä niin kuin iso silmä. Niin se on niin. Jos olette nähnyt Son of Godzilla tai jonkun näistä Godzilla-leffoista, Showa-vuosien Godzilloista, missä tämä Godzillan poika seikkailee, niin se on niin kuin tämän elokuvan kameraa voi verrata siihen, että semmoinen pyöreä silmäinen, hassun näköinen, hellyttävä, pikku, iso kilpikonna.
Mutta se täytyy sanoa kyllä, että siis puolustukset tälle filmille, erikoistehosteet oli taas aika hyviä. Siis sillä, oli hyvin tehty näitä ja siis ei ollut todellakaan niin kuin släkätty siinä puolelta. Sanoisin, että yhtä hyviä kuin edellisessä niin kuin nämä blue screen hommat, räjähdysefektit. Aina vaan, että ongelma tosiaan, että 46 vitun minuuttia satana menee siihen. Vittu ensimmäinen vitun Zeus tulee merestä. Niin sitä jouduttiin odottaa ja katselen tätä lasten draamakomediaa siinä. Niin tommonen sit on vittuun saatana. Ja sitten kun se oli se ensimmäinen tappelu ollut siinä 46 minuutin kohdalla, niin kyllä siinä taas joutui sitä aika pitkään ainakin parikymmentä minuuttia, kun hoidettiin sitä kameraa. Ja... Mä siinä jossain kohtaa sanoinkin, siinä oli ihan hienoja tämmöisiä niin kuin tuhokuvia, siis sillä just, että joku niin kuin pilvenpiirtäjästä lähtee sellainen kylki, niin kuin niin sitten kaatuu ja kamera lentää päälle. Näin, mutta sillä ne oli niin kuin few and far between. Niin just. Niin just. Mutta se oli kyllä mahtava kuva se, missä tota, niin kamera oli lentänyt päällä siihen pilvenpiirtäjän kylkeen, sellainen, että se vaan persen näkyi sieltä ja jalat heilutelle. Ja sitten me mietittiin, että olisi hauskaa, kun sinne tulisi paskaa persestä. Paskaa persestä. Se on ollut kyllä, niin kuin koko sarjan kohokohta. Ja. Mutta valitettavasti tällaisenään se ei ole kohokohta. Eli tämä on lapsellinen, tylsä filmi. Ja niin kuin, siis, todellakin, niin kuin, jos... Viime jaksossa, ne olisi ollut viimeiset filmi, tämä koko kevät olisi kyllä loppunut high noteilla, mutta valitettavasti Camera the Brave on kenties näistä huonoin elokuva. Joo, kyllä. Niin. Tämä oli vähän tämmöinen letdown, niin kuin antikliimaksi. Niin, joo. Mutta jos tässä niin kuin miettii siis koko kamerasarjaa nyt tässä, kun kevät ollaan tätä niin kuin puitu ja sillä miettii tätä koko saagaa, niin onhan ne sovavuosien kamerat, siis onhan ne ihan hillittömän paskoja, ne on, mutta... Niissä on kesto ihan kohtuullinen, useampi niistä oli niinku alle 90 minuuttia ja näin, ja niissä on kuitenkin se just, että se on niin camp. Niin. Ja siis ne on niin läpeensä hölmöjä ja niinku sellainen pölkkylepäisiä, ja se tekee niistä sitten viihdyttäviä, mutta se mitä tämä niinku Camera the Brave oli just sellainen, että tämä oli niinku semmoinen vakava, vähän niinku vakava mielinen, semmoinen lasten draama, siis niin, joku semmoinen... Niin. Stand by me hengessä niin kuin oleva, siis sehän on hyvä elokuva, mutta siis semmoinen kuitenkin just niin kuin lasten draamakomedia, paitsi Stand by me oli varmaan vähän niin kuin nuorille, että oli vielä niin kuin siis jollekin, en mä tiedä, varmaan jollekin japanilaisille alakouluikäisille. Ja tämähän oli tarkoitus aloittaa tosiaan uusi sarja kameralla, mutta tämä floppasi sitten. Ja niin voidaan olla ihan onnellisia kyllä, siitä. Joo. Ja siis niin kuin, siksi se floppasi, koska se on tehty lapsille. Niin kuin, mikä vittu, koska niin kuin, filmin tekijät ymmärtää sen, että jos joku filmi on lasten keskuudessa suosittu, se ei tee sitä suositumpaa, jos seuraava osa tehdään... Niin kuin, enemmän lapsille. Ei, vaan tehkää se enemmän aikuisille, koska nämä vitun kakarat, jotka tykkää siitä, ne on kasvanut jo vähän aiemmaksi. Ja siis... ja ei ne kakarat sinne yksin mene sinne elokuvat, että niille pitää olla vanhemmat siellä mukana. Ja sitten kun ne vanhemmat käy katsoa jonkun Camera the Brave, niin ne sanoo, että hei, me ei tosiaan mennä katsoa sit Camera the Brave 2. Niin. Muista se, että saatana. Että kaikki niinku lasten jutut pitäisi pitää vittuun elokuvan pois. Ja sitten otettaisiin, niinku, räjäytetään enemmän lähiöitä ja niinku... Niin. Porukkaa lakoon enemmän. Okei, tähdet, Camera the Brave. Nonniin. Yksi tähti. Joo, yksi tähti. Joo. Okei. No, ehkä puolitoista. Sanotaan, mä annan puolitoista. Annetaan puolitoista. Se kuva, missä kameran perse näkyy sieltä. Okei, ja kuitenkin siinä oli hyvät efektit ja tällä, että ei mut vittu tehnyt mieli tappaa. Siis varmaan niin kuin 0-10 arvosana 3. Se on jo positiivista. Mutta hei, hyvä juttu. Joo. Vittu, nyt on taputeltu, kamera on taputeltu. Mitäs me katsottiin? 12 kameraa. 12 kameraa alkaa. Hello fucking luja. Me ollaan vielä elossa kyllä. Se oli melkein puolen vuoden projekti, kun me katsottiin tosiaan niin 2 leffaa aina per ilta ja syötiin itsemme vammasiksi. Mutta nyt vielä lopuksi nämä kotiläksyt teille. Eli otatte kummakin yhden filmin tästä ja saatte vaihtaa toki keskenään, jos se on semmoinen. Mä keksin hyvän idean. Kerät sinne semmoisen kasan niin kuin sun perkki, niin kuin triittejä ja sitten mennään sieltä niin kuin, sitten arpo. Otappa sieltä yksi. Katsotaas. Uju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 j
työvälineet. Arvitaan kotiläksi. Voi perkele. No niin, näyttäkää. Voi vittu, miksi sä sait Savagedonin ja mä sain Death Feudin? No niin. Vittu, mä haluan nähdä kans Savagedonin. Se on Savage Harbor. Savage Harbor. Siinä on Frank Stallone. Frank Stallone. Hei, vittu, Frank Stallone. Onko tää siis Nighthawks? Ei oo Nighthawks. Se on jotain sama kansi kuin Nighthawks. Ei, se on jotain parempaa. Savagedon. Nää on nyt Savage-elokuvia.
Joo, mä. Niin. En mä nyt heti muista. Eikö tossa ole siinä Lance Henriksen, siis se prätkäfilmi? Okei, okei. Eikö se ole semmoinen? No kyllä mä varmaan olen se jo. No te voitte vaihtaa. Tota, niin Suomi-filmikin. Oh. Jos sä haluat välttämättä, kyllä mä voin vai mulla on ihan sama. Joo, no niin. Tässä sä et ole nähnyt, mutta mä oon siis melko varma, että sä oot nähnyt. Tässä on ihan samanlainen, ihan samanlainen kansi muuten kuin siinä Stallone ja Rukku-filmissä. No nyt kun sanon, niin siis on, kyllä. Ihan samanlainen. Mutta joo. Siinä on hei teille jätkät. Oliko Nighthawks? Night joku se on. Kai tää on semmonen, joka muu soittimella toi. Kyllä nää pitäis kummakin olla regien vapaa. Se on ainakin kaikille regioinen. Kyllä tääkin. Okay. No niin, hei, siinä on teille kotiläksy. Pitäskään mun jättää tää kuule tää slipari. Joo, eiköhän me jättää slipari tänne sulle. Nää on noita Vinegar Syndrome arkaita. Mä en oo edes huomannut aikaisemmin. Nää on tämmöstä oikein tuhtia kartuhtia. Joo, niin on, niin on. Te ei oo semmonen niinku lärävaa. Joo, Savakedooni. Olikos näissä muuten julisteetkin sisällä? Joo, on näissä kummassakin. Voitte sitten fiilistellä, kun katselet. Joo, ehdottomasti. Joo. Jes, no niin, seuraavaan kertaan sitten. Kyllä, odottelen kiitos seurasta. Ja kiitos. Tuota, niin, kyllä nyt, kyllä suosittelen, että tutustukaa nyt kameraelokuviin edes jollain tasolla. Joo, että näin on. Ja ei mitään, niin pistä kommenttia tosiaan, jos tuli mitään kysyttävää kameraelokuvista tai mistään muusta laatufilmeihin liittyvästä. Ja paina sitä tykkään nappia, jos tykkäsit tästä. Ja jos et tykkää, niin paina sitä silti, jos jaksat. Ja tosiaan, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin nythän on hyvä aika painaa sitä tilaa kanava nappia. Yes, yes. Ei muuta kuin sitten kotiläksyjen pari. Tähän katsotte ne kyllä heti tänään. Joo, kyllä mä haluan. Joo, just varmasti joo. Pysyy hereillä varmaan. Mattihan kuorsasi se kameralle tonkin. Amatööri. Mä olin onnellisin, mulla kesti 5 minuuttia vähemmän. No, mä kävin paskalla kuule. Kaksi kertaa. Toisella kertaa mä kävin vaan kusella. Ai. Joo, kyllä oli hyvät paskat. Morjens.